Tervehdys, tervehdys kaikille ja tervetuloa takaisin The Legend of Zelda Link's Awakening DX:n maailmaan, jossa edellisellä kerralla päästiin jo kolmas dunkku ja muutenkin Kanalet Castleissa käytiin vierailemassa Richardin luona ja sehän on itsessään se vähän niin kuin semmoinen minidunkku, vaikka siinä nyt menikin varmaan ehkä kokonaista 4 minuuttia vai kauanko siinä meni. Joka tapauksessa täällä Animal Villageissa on laiska mursu on saatu herätettyä meidän oman Marinin avustuksella. Hän lauloi Ballad of the Windfishia tälle mursulle ja sen koommin sitten pääsemme mikäs täällä olikaan? Jarna Desert! Ja kun ollaan puhuttu tässä matkan varrella, kun on pelattu, niin monenlaisia tämmösiä Mario-referenssejä on ollut tässä pelissä mukana, niin täällä aavikolla niin saadaan lisää! Kattokaa nyt, mitä pokeita täällä on. No, pokeit ei ole meidän kohteemme, vaan nyt pääsemme taistelemaan Lanmolaa vastaan. Eli täällä on tämä aavikolla, niin kuin A Link to the Pastissäkin, niin vastaan tulee tämmönen iho viimeinen hiekkamato, tämmösen juoksuhiekka, mikä lie ansakuopan tiimoilla sitten, niin sieltä saamme sitten 4. dunkun avaimen Angler's Key, ja näin, tipahdamme alas ja otetaan tältä pommit, niin saadaan vielä sitten avattua myöskin salainen sydämen pala paikka. Ja tämän sydämen pala vihjeen tietysti saat sillä lailla, että voit tätä seinää koputella, siitä kuuluu erilainen ääni, mutta myöskin kun täältä ulos päästään, niin pöllö meille sen myös tästä kertoo, että Seabirds foam, sleeper dreams, both end in the same way, crash! No en mä tiedä, onko tuo mikään aivan kauheen seikkaperäinen kuitenkaan vinkki, mutta anyway. Ja meillä on matkan varrella tässä kerätty tämmösiä Secret Seashelle ja sen palkinnon keräämiseksi tuolta Seashell Mansionista. Ja aika monta on tullut jo kerättyä. Meillä on tällä hetkellä niitä 16 kappaletta, eli vielä kun 4 kerätään, niin sen jälkeen saadaan sitten se paras mahdollinen palkinto, mitä on sitten mahdollista tästä siiselleistä saada. Ja itse asiassa yksi siiselli jäi ottamatta, kun unohdin aivan täysin semmoisen asian, että sulla pitää olla tasarahaa, eli 10 siiselliä olisi pitänyt olla, niin olisi saanut vielä 1 siisellin lisää. Eli nyt meillä myöhästyy sitten toi parhaan palkinnon saaminen vielä, mutta tässä on siis 26, kun niitä on niitä Secret Seashellejä, ja tässä videossa itse asiassa olisi mahdollista saada ne, muistaakseni ennen 5. dunkkua, niin olisi mahdollista saada toi se paras palkinto, mutta nyt kun ei valitettavasti sitä ymmärretty, tai siis minä en ymmärtänyt kautta muistanut ottaa sitä 10 siisellin palkintoa, niin nyt sitten myöhäistyy palkinto, mutta ei se mitään, mennään hakemaan yksi hieman samansuuntainen palkinto kuitenkin täältä, kun palaamme takaisin Mabe Villageiin. Ja tämä on nyt sitten, mihinkä seuraavaksi lähdemme, niin tämä on ihan täysin eksklusiivista Link's Awakening DX-sisältöä. Eli kun Game Boy Colorille ilmestyi tämä Link's Awakening, 5 vuotta oli kulunut siitä, että oli tämä alkuperäinen ilmestynyt, niin tänne on sitten piilotettu tämmönen kirja kuin Link to the Pastissä konsanaan tänne kirjastoon. Ja täältä luepas nyt se kirja.
Joo. Niin, täällä on sitten vinkki värien maailmaan viiden hautakiven alueella tuolla hautausmaalla, niin totta kai me menemme tuota värien maailmaa ja värien voimaa hakemaan sitten. Elikkä kyseessä on tämmönen salainen dunkku täällä hautuumaalla. Eli saamme nauttia lisäsisällöstä tämän kertaisen videon aikana. Ja tämähän on tämä hautausmaa, niin me ollaan käyty siellä aikaisemminkin sydämenpala hakemassa, mutta nyt sitten päästään ihan sitten dungeoniin. Ja tuo järjestys, missä järjestyksessä näitä pitää kääntää, niin luki siinä kirjassa, eli aloitetaan täältä oikealta alhaalta ja ruvetaan sitten kääntämään niitä sitten ihan myötäpäivään sitten ensin nämä 4 alimmaista ja sitten sen jälkeen sitten viimeiseksi ylöspäin toi oikeanpuoleisin. Tässä on tämmönen aika looginen järjestys, missä näitä käännetään ja lopulta sitten pääsemme Color Dungeoniin. Ja mahtavaa, täällä on Zelda 1:n dunkkumusiikki. Vielä nostalgiallakin leikitään, ja Nintendohan on aina osannut nostalgialla leikkiä. It's a secret to everybody! Fairy Queen täällä pitää majaansa täällä Color Dungeonissa, ja täällä on tämmösiä mielenkiintoisia puzzleja täällä Color Dungeonissa, jotka nimenomaan liittyy väreihin, ja se kun Game Boy Colorilla ensimmäistä kertaa sitten tämmönen kunnon väripaletti saatiin sitten, niin sehän on omiaan sitten tähän tosiaan väreillä leikkimiseen. Tässäkin justiin nämä painikkeet. Niin. Jos tulee punasta, niin siinä kohtaa sitten tippuu laatta alta ja niin edespäin. Ai että! Surkiaa. Onneksi meillä on se voimajuoma, millä mällätä, niin ei tarvitse pelätä niin hirveästi, että menisi henki. Sieltä saadaan small key. Aivan loistavaa. Siellä olisi avainovi, mutta mennään itse asiassa ensin tänne suuntaan. Täällä ei ole avainta, koska kompassi ei kerro. Yeah! Nyt on 2 avainta jo. Tänne menis 1. I'm no weakling. Your pitiful sword is no match for me. Ja itse asiassa tuossa noi kaverit kertokin tuossa oven suussa siitä, että ilman magic powderia sun ei kannata tänne tulla. Niin se on juurikin tämä, että nämä slaimit, mitkä tuolla ulkomaailmassakin hyppivät, niin niitä voi nimenomaan sitten tällä magic powderilla pikkusen hivutella. Niin sama juttu on sitten täällä Color Dungeonissa, niin saadaan sitten välipossi kuriin ja nuhteeseen. Yes, Nightmare Key! Elikkä yksi ylimääräinen nightmare on tullut tuulikalalle sitten tässä Link's Awakening DX:ssä. Du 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 du.
Olikos muuten, tulipa tässä mieleen, että oliko se tässä huoneessa vai missä se oli, niin täällä on itse asiassa, täällä on Chris Houlihanin salainen huone täynnä viiden rupeen arvoisia timuja. Joo. No ei se mikään Chris Houlihanin salainen huone ole, mutta tuota, vähän sinne suuntaan. Ja toinen välipossi. Ja tätä voisi ihan miakallakin hivuttaa, mutta miksi ihmeessä, kun me voidaan pommejakin käyttää? Kuvaan ensin tuota niin... Otetaan tämän kaverin liikesuunnat huomioon, niin... Nyt sä tuut takaisinpäin. Ja box! Se oli hänen loppunsa. Jaha, seuraava haaste. Joo, otetaas tuolta. Näin saatiin reitti eteenpäin. Joo, ja tässäkin nämä, mitä nämä zolleja, kun nämä on nämä pikku blobit, niin nämä on myöskin helpompi ujotta! Sieltä saatiin piece of power. Saiskohan tämän pidettyä ihan bossihin asti, en osaa sanoa. Mutta joka tapauksessa aivan mahtavaa. No joo, tässä kohtaa... Tässä kohtaa se ei niin paljon vaikutakaan, koska nämä on kuolemattomia, nämä viholliset. Nämä pitää vaan heittää oikeisiin rööreihin. No, josko saisimme pitää kuitenkin tämän voiman sinne bossiin asti. Katsotaan, mitä tapahtuu. Aha, puzzle. Oliko se niin, että nämä piti vissiin saada siniseksi kaikki? Niinhän se taisi olla. Että meiltä loppuu. Loppuu sitä ennen tämä... Menikö? En ole koskaan ollut mikään kauhean hyvä näissä tämmöisissä puzzleissa. No niin, nyt on kaikki punaisia. Käyttämään logiikkaa tässä. No niin, sitähän minäkin. Ja bossiaika lähtee nyt. Otetaan Rockfeather ja sen jälkeen lähdetään iskemään. Red is danger. Nyt ymmärrän. Iskeä oikeaan väriin.
oikeaan väriin, vaan pitää iskeä niin nopeasti, ettei toi kerkeä palautua toi. Ja näin. Siinä meni enemmän kuin ajattelin, että olisi mennyt, mutta... Tällä lailla homma hoidettiin. Ylimääräistä sydäntä ei sentään saatu. Mutta nyt pitää miettiä, kun juttelemme tänne Fairy Queenille, että haluammeko me tuhovoimaa vai defenssiä. Niin minä sanoisin, että voima is all the way. Kyllä. Good offense is a best defense. Elikkä tämän jälkeen meillä on tupla voima meidän aseessa. Body is full of energy. Ja nyt pitää vaan varoa sitten, että emme ota lämää sen enemmän. Saman tien meinas tullut takkiin. No anyway, nyt lähdemme sitten kohti itse asiassa Angler's Caveä. Ja mennään katsomaan, että mistä pääsisimme Angler's Caveen. Täältä näyttäisi löytyvän meille reitti tuonne Taltal Heightsiin. Kun otamme täältä kivet kantoon. Toi on kanssa älyttömän siistiä, kun tuonne vihollisen lähtee lentää niin kuin leppäkeihäät. Käydään vierailemassa täällä tuulikalan munalla ihan vaan sen takia, että nähdään, että minne meidän sitten pitää tulla siinä vaiheessa, kun ollaan saatu ne 8 seireeni-instrumenttia, niin sen jälkeen sitten tosiaan tuulikala herää täältä. Ja se on ainoa tapa päästä pois tältä saarelta, on tämä tuulikala herättäämme. Keräämme kaikki ne instrumentit ja tulemme sitten soittamaan tänne. Joo, ja kyllä murehruttaisi, jos tosissaan, kun meillä on se Angler's Key, käytiin hakemassa sieltä Janma-desertiltä, niin murehruttaisi, jos kiivettäisi tuonne Taltal Heightsiin ihan turhaan. Nimittäin Nimittäin nyt kun mennään tänne näin, niin tähän pitää se käyttää se Angler's Key. Niin turhaan me sinne kiivettäisi sinne ylös, koska tuonne pitää tuonne Angler's Caveen nimenomaan tippua ylhäältä käsin. Sieltä vuorelta. Nyt saadaan täältä otettua yksi teleportti. Lisää. Käydään kiertämässä kaikki nämä teleportit, niin nyt päästään tälle Link's Awakenin Koholintin saarella päästään teleporttailemaan paikasta toiseen paljon kivuttomammin. Joo, ja nyt voitaisiin kiivetä sinne Taltal Heightsiin. Täytyy sanoa, että Taltal Heightsissa niin on yksi parhaista musiikeista tässä pelissä, jos minulta kysytään. Se on justiin tämmönen hauska remiksi tästä Zelda-pääteemasta. No, tässä noita vihollisia kurmoottaa ihan huviksensa, kun on näin hyvät varusteet. Että rupee tässä pikkuhiljaa kaduttamaan tämä, että miksi en ottanut sitä sinistä haarniskaa. Joo, kyllä punainen on voimaa. No joo, se on hyvä nyt säästää rahaa, nimittäin sehän maksaa aivan järjettömästi se jousipyssy siellä kaupassa. Ja jos emme halua rosvoksi leimautua, niin ei kannata.
Hei, siellähän on perheenisä. Perheenisä on joutunut ilmeisesti pahempi. Ui jättä! Piece of poweri, nyt meillä on nelinkertainen lyöntivoima. Että jos ei tähän mennessä yhdestä osumasta viholliset menehtynyt, niin nyt ainakin menehtyy. No niin, täällä se perheenisä on ilmeisestikin lähtenyt vuorikiipeilemään ja eksyi. Ja on kuoleman kielissä, nälkäkuolema melkein on jo kohdannut. Ja onneksi meillä on ananas sieltä Animal Villageista, niin voidaan se bon appetit antaa Isukille. Ja hän antaa sitten meille hibiskuskukkasen, yksi trading sequencein tavaroista. Me voimme jatkaa elämää. Ja täältä me loikataan sitten tänne Angler's Caveen. Elikkä level 4 Angler's Tunnel. Noniin, mihinkäs täältä nyt mennäänkään sitten? Hei, täällä on heti. Okei, Stonebeak. No, ne on aina just sillä lailla, että sellaiselle, joka on pelannut kerran jo lävitte tämän pelin, niin ei niin hirveästi ole tarvetta sitten tuolle Stonepeakille, mutta olokot nyt. Ja tämähän on siis tosissaan tämän pelin vesitemppeli, tämä Angler's Tunnel. Tai tavallaan itse asiassa meillä on toinenkin vähän sen tyyppinen, mutta niin tämä on ensimmäinen niistä. Että. Siihen laitetaan pommi. Ja sieltä avain, kyllä. Kauheasti ruvennut kiinnostamaan. No, se oli vähän niin kuin Death Warp. Tietynlainen sellainen. Se, että helaa meillä on rajoitetusti nyt, varsinkin kun en sitä sinistä haarniskaa ottanut, niin pitää varoa nyt, kun täällä kumminkin vihollisetkin tekee aika paljon lämää. Nyt ollaan päästy eteenpäin tässä pelissä, niin ai että! Siitäkin voi olla montaa mieltä, että oikeasti, että kumpi haarniska kannattaa ottaa, koska tässä on kuitenkin monia vihollisia, joita pitää justiin tämmöisellä kikkakonsteilla, niin kuin nyt esimerkiksi tällä kilvellä kääntää, niin se, että onko siitä hyötyä sitten niin paljon tästä offensiivisesta voimasta. Ja sieltä kompassi. Nyt kuulemme taas, että täällä on ainakin avain. Nyt meillä on jo kaksi avainta. Siinä sulle. Ja kaksi avainta tarvittiinkin. We're back here, elikkä mennäänpäs tosta. No niin, Guardian Acornin, niin nyt ei tarvitse sitten
jännittää, että kuinka paljon tulee otettua lämää. Ihan sinne putos. No, otamme sen sitten myöhemmin käyttöön. Tuosta ei vissiin muuten menetä helaa, vaikka meneekin tuonne uppeluksiin. Which is nice! Pois siitä! Ai että, kyllä tää onkin vaan mahtavaa tää... Voiman käyttö. Ei, pitäisikö mennä tonne ylös ensin? Ei. Okei, ei tännekään pääse, elikkä ylös pitää mennä. Ja toi on itse asiassa semmonen puzzle, mitä me ei vielä voida tehdä, joten mennään ihan eteenpäin. Siis, oliko meillä jossakin tommonen... Ei, lukko-ovi oli itse asiassa, joo, se on täällä päin. Se oli tuossa matkan varrella. Jouduttiin tekemään tämmönen sakkokierros, että päästään eteenpäin. No. Tänne. Täällä oli avainovi. Ja nyt katsotaan, kuinka nopeasti kaatuu tämä bossi. Kun meillä on tämä... Unlimited power! Aika kivasti. Joo, se on niin kuin sanottu, niin offensiivi on välillä se on paras puolustus. Okei. Taas tosta. Vetovoimaa. Veto- ja pitovoimaa. Luikahdetaan sisälle ja täältä sitten löytyy meille Flippers! Yes. Pystytään jopa tuota... Ja tässä tämä pitää painaa mieleen, tämä järjestys, nimittäin tämä on se, missä järjestyksessä pitää painaa siinä toisessa huoneessa niitä namiskuukkeleita. Juurikin tässä huoneessa. Huomaavaisesti tuota... Tää backtrackkääminen ei aiheuttanut aivan hirveitä tuota harhailuja. Ja tätähän pusleahan sä et pysty tekemään, koska kun sulle ei noita flippersejä ole, niin reitti eteenpäin ei aukea. No niin, otetaanpas täältä. Sieltä ihanaa Zelda-platformausta. Nightmare Key! Hup, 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 hup. Ja nyt pystyy uimaankin täällä, niin ei mitään ongelmaa. Tuolla on näköjään vielä yksi tommonen avainkivi tuolla, joten eiköhän me tehdä taas pieni backtrackkäys, nimittäin avainhan tippui tonne alakerrokseen. Niin nyt kun tulemme tätä kautta, niin pääsemme täältä hakemaan sen avaimen. Linkki sivulta kuvattu uintisekvenssi. No niin, Stalfos. Ai! Onneksi oli toi Guardian Acorni päällä. Siis hämmentävän kauan kestää kyllä toi
Ah, tostakin olisi päässyt. Hämmentävän kauan kestää oikeasti tää Guardian Acorn, ja se on kyllä ihan hyvä juttu, että nyt meillä on sekä voimaa että defenssiä, niin... Kattokaa! Lisää Mario-vihollisia cheap-cheappejä! Tässäkin videossa tullut jo 2 uutta Mario-vihollista. Missä tuolla? Noniin, ja nyt sitten loppu sopivasti. Joo, ja nyt on vuorossa koko pelin vaikein bossi, nimittäin kun uimme tänne, niin täältä tulee Anglerfish. Blub, blub, glub, glub. Ja täältä vaan lähdetään iskemään kalaa. Ja näin, bossi on hoideltu. Mut se on hienoa, että tosiaan saatiin tämmönen 2D-bossitaisto tähän niin vähän vaihtelua elämään. Mutta se on sekunneissa voitettu, varsinkin kun meillä on tämä Red Tunic. Niin sieltä saadaan Seireenin soittopeli numero 4, Surf. Surf Harp. Ja sehän on orkesterissa aina semmoista, että niin kaikki eivät soita melodiaa. Että tässäkin tämä harppu nytten niin soitti jotakin tuollaista taustahyminää sitten, koska sehän on toi... Se biisi, mitä me soitetaan, niin sehän on tietenkin Ballad of the Windfish. Niin. Sitten sille tuulikalan munalle, niin. Mutta soittamisesta puheen ollen, Mambo-kala täällä, aurinkokalan lapsi, niin hän opettaa meille melodian. Mambon mambo. Oh! Ja tämä kappale niin on itse asiassa harppausmusiikki. Sillä pääsee harppaamaan, onko se nyt justiin joku tämmönen, mikä se on, Pond of Secrets tai joku. Se on itse asiassa Crazy Tracyn vierellä, että jos joskus tulee tarvetta Crazy Tracyn palveluille, niin voidaan sitten harpata sinne saman tien. Hieno homma. Ja nyt kun meillä on nämä flippersit, niin täällä on auennut monenlaisia juttuja täällä Koholintin saarella. Kuten esimerkiksi täältä tämmönen luola, jossa sukellamme. Ja sieltä löytyy meille Piece of Heart. Enemmän ja enemmän vain sydänvoimaa. Jes, eiköhän lähdetä sitten uiskentelemaan tänne. Vai olikohan se... Joo, ei. Mietin, että mihinkä lähdemme uiskentelemaan, mutta mehän lähdetään tästä näin tänne. Nimittäin, kun lähdemme tänne uimaan, niin lähestymme pikkuhiljaa Richardin kotilinnaa, Kanalet Käsöliä, ja täältä pääsemme sinne sen vallihautaan uiskentelemaan, ja kuinka ollakaan, niin... Oho, sieltä saapui seuraksemme ystävällinen aave. Niin, täälläkin kun sukellamme, niin... Sydämen palanen. Joo, ystävällinen aave. Tässä kohtaa rupeaa meitä seurailemaan, ja seurailee hyvin tiiviisti seuraavat 50 minuuttia ennen kuin saamme hänet saatettua sitten semmoiseen paikkaan, mihin hän haluaa. Eli hän rupeaa anelemaan linkkiä, että voisitko ystävällisesti viedä minut kotiin. Kyllähän me voidaan, mutta sitä ennen mennään käymään Animal Villageissa. Katsotaas kuinka helposti sinne löydämme täältä. Kunhan uiskentelemme tästä. Joo, nyt ruvetaan olemaan
Animal Villagein läheisyydessä pikkuhiljaa. Elikkä täältä nimenomaan alaspäin kierretään. Yes. Mariini täällä pitää pitämässä soitto menoja. Sen sijaan me haluamme käydä täällä näin. Täällä on hibiskusta halajava tämmönen vuohirouva. Ja hän haluaisi lähettää rakkauskirjeen Mr. Wrightille, joka asuu siellä lähellä Botlegrottoa, mystisen metsän pohjoispuolella, niin kyllähän me nyt voidaan kirjekyyhkynä tässä toimia jonkin verran. Oi. Ai. Että tässä tulo otettua lämää. Okei, ei vielä tänne. Hautsipa! Antakaa minulle sydämiä. No niin, tänne päästään uiskentelemaan paremmin. Ja siinä on meidän seuraava dunkku. Siellä on mermaid-statue ja niin edespäin. Olikos täällä muuten eteläpuolella jotakin kiinnostavaa? Ei. Tai oli, mutta mennään sinne vasta hetken päästä. Täällä on meillä merenneito, joka on hukannut kaulanauhansa, niin totta kai me haluamme auttaa. Piece of power! No niin. Siinä meni meidän nelinkertainen voima. Hei, itse asiassa nyt kun tuli puheeksi, niin ollaan täällä Kanalet Käselin lähellä, niin käydäänpä hakemassa täältä yksi Secret Seaselli. Nyt kun meillä on nämä flippersit, niin täältä löytyy numero 17. Oliko se 17? Oli. Elikkä 3 vielä, niin sitten saadaan palakinto Seasel Mansionista, mutta se ei vielä tässä videossa tapahdu. Mut joo, on ruvennut pikkusen sattuu korviin AV:n ininän kuuntelu, niin eiköhän me tästä kuulkaas viedä tää poloinen sielu kotia. Näin sanoisin. Ja se löytyy täältä Bane lähettyviltä. Pitäisikö meidän ensi alkajaiseksi käydä täällä itse asiassa? Tämä kerran on tässä matkan varrella. Tännekään ei olisi päässyt, jos jos ei olisi flippersejä ollut. Nimittäin heitän mä tänne jälleen kerran pikkusen kaivoon jauhetta, ja sieltä sitten tämä Mad Bat saapuu paikalle, ja hän jälleen kerran kostaa meille herättämisensä sillä lailla, että Linkki joutuu kantamaan enemmän tavaraa mukanansa, enemmän pommeja. Take care and see you again. Kiitos. No niin, nyt viedään tämä poloinen sielu takaisin tuonne omaan kotiinsa.
No niin, ja hiop, kyllä. Kuinka ollakaan, täälläkin näyttäisi olevan meille Secret Seaselli. Kyllä vain. Enää kaksi. The house. Take me to the house at the bay. No olkoon menneeksi. Kyllä nyt sen verran voi kaveria auttaa. Ja tässä se on kummituksen talo. Hän pääsee takaisin kotiinsa, mutta tosiaan kun hän rupeaa täältä puhumaan nostalgia unchange. Vie minut hautausmaalle, haudalleni. Yes. Ja se onnistuukin itse asiassa yllättävän helposti, kun otetaan täältä Mambo Mambo ja teleportataan tuonne Mambo Mambo sitten tuonne tänne Crazy Tracyn luokse. Antaisko Crazy Tracy, mitenköhän? Okei. Okay. Ajattelin, että olisit antanut helat täyteen, pienen maistiaisen, mutta tuota niin, ei sitten. Se sun hautas taitaa olla täällä, täällä, kyllä. Nimittäin tämä yksinäinen hauta, niin sinne sitten kummitus menee ja kertoo, että jos katsot tuota, niin hänen kodissaan yhteen ruukkuun, niin sieltä löytyy jotakin hienoa. Ja Kaipora tulee tänne sanomaan, että siitä onkin aikaa, mutta itse asiassa aivan lähiaikoinahan me ollaan suhun törmätty. Mutta Catfish Mo, se on meidän seuraava dunkku, sinnehän me tunnemme tien, mutta emme vielä pääse, koska tarvitaan lisäapuja. Lisäapuja kaivataan. Ja itse asiassa otetaan hyppyvoimaa. Hyppyvoimaa, niin päästään eteenpäin täältä. Mr. Wrightin kotiin, ja annetaan hänelle sitten tämän kilipukin kirje. I'm so happy! Ja siellä on myös kuva. Kattokaa! Lisää Mario-referenssiä! Kristine alias Princess Peach. She's so beautiful! Ja Mr. Wrightilla ei ole mitään muuta antaa Trading Sequenceen kuin vanha luuta. Ja Linkkikin tuossa sitten mietti, että eihän tuo ollut kuva siitä vuohinaaraasta. Oh well. Okei, Trading Sequence jatkukoon. Nimittäin toi luuta menee aivan mahtavasti tänne rouva Ulriralle. Ta-da-da-da! Nyt kyllä lakaisu. Lakaisu käy. Noin. Ja itse asiassa me tiedetään tällekin jo seuraava ottaja tälle kalastuskoukulle, minkä nyt sitten saimme Trading Sequencesta seuraavaksi. Se on nimittäin Martha's Bayllä, kuinka muutenkaan.
Käydään vierailemassa siellä kummituksen talossa, kun hän kerran toivoi, että tuota siellä käymme kääntymässä, niin. Kyllä, Secret Seashell. Onko nyt niin, että yhtä vailla meillä on keräilyt valmiina? Kyllä, 19 niitä on. Elikkä tässä kohtaa olisi jo 20, jos tuota niin, oltaisiin oikeaan aikaan tultu siihen sinne käymään siellä Seashell Mansionissa. Ja valitettavasti nyt siinä kävi niin, että emme olleet oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja joudumme nyt sitten jättämään valitettavasti sitten tämän palkinnon seuraavaan kertaan. Olisiko sitten seuraavassa videossa? En lupaa mitään, mutta yritys tulee ainakin olemaan kova. Ja siinä olisi sitten Catfish Mall, mutta tosiaan Trading Sequence meitä velevoittaa. Uimme tänne sillan alle. Ja sieltä löytyy meille kalastajakaveri. Ja hän antaa auliisti sitten seuraavan asian, minkä hän tuolta saa kalastettua, niin... Nyt on iso lunkkeri ja sieltä kaulanauha, se on merenneidon kaulanauha ja mehän annamme sen merenneidolle välittömästi, kun hän täällä kärsimättömästi sitä odottelee. Oi, siinähän olikin. Yes, that's it. That's my necklace. Olkoon menneeksi. Ja hän antaa meille sitten itseltänsä suomun tuolta pyrstöstä. Se on Trading Sequencein seuraava osa. Ja näin lähtee merenneito sitten loikkimaan poispäin. Me lähdemme loikkimaan Catfish Mooviin. Täältä sukelletaan ja mennään sitten uppeluksiin. Ja näin sitten olemme perillä. Inee! Elikkä Catfish Mall. Ja täältä sitten lähdetäänkin sitten tällä meidän voimakkaalla miekalla iskemään näitä ärsyttäviä Iron Maskeja, jotka haavoittuvat niin kuin noi helmasauruksetkin vaan tietystä suunnasta. Mutta, sieltä saadaan kompassi, niin ehkä löydämme paremmin sitten näitä avaimia, mitä tänne on piilotettu. Ja ihan ensi alkajaisiksi käydään tekemässä ikihanaa Zelda-platformausta. Ja hajetaan henkemme kaupalla haetaan täältä puzzle-ominaisuuksilla varustelusta huoneesta meille ensimmäinen small key. Ja täällä itse asiassa tänne tulemme takaisin myöhemmin, nimittäin täällä tämän dunkun välipossi niin on suorastaan hykerryttävän hauska. Niin. Palaamme hänet kohtaamaan tuolla huoneessa sitten vähän myöhemmin. Kyllä. Sydämiähän me keräämme, koska valitsimme näin, että otamme mieluummin voimaa kuin defenssiä. En tiedä, nyt vähän vaikuttaa siltä, että olisi kannattanut valita toisin.
Okei. Tämä alue itse asiassa nyt kun tuli puheeksi, niin tänne tulemme vähän myöhemmin takaisin. Täältä saisi pommeja, mutta pommejahan meillä on aivan järjettömästi, koska me käytiin siellä Matt Batterillä, niin hän antoi meille 60 pommia plakkariin, aivan upeeta. Ja nyt, boss time! Ja pommeja tarvitaan tässä nimittäin. Sieltä tulee tuota Master Stalfos tänne, ja sehän on Link to the Pastista eteenpäin on tiedetty, että Stalfoksiahan kannattaa tykittää nimenomaan sillä lailla, että kun ne on kasassa, niin pommia perään. Niin. Mutta tämä mies onkin sen verran nössö, että hän ei uskalla silmästä silmään meitä kohdata. Ja täällä olisi itse asiassa tämä arkku, olisi dungeon itemi, mutta tuota Stalfos on sen vienyt. Joudumme nyt sitten ihan tuota ajamaan Stalfosta takaa. Ja itse asiassa revanssi! Ja mies tosiaan sanoi, että en pysty sinua päihittämään. Ja pakeni paikalta. Nössö! Vieläkään hän ei Linkille pärjää, niin lähti haneen. Ei! Surkia. Mitäs täältä löytyy? Ainakin sydämiä. Ja sen lisäksi täällä on meille Stalfos revanssi. Pommeja. Jo kolmatta kertaa kohtaamme. Ja neljäs kerta on viimeinen. Eli hän lähtee täältä pakomatkalle. Me saadaan otettua täältä sitten kartta. Ja se onkin oikeastaan kaikki, mitä me nytten tästä huoneesta halutaan. Oikeastaan voitaisiin saman tien käyttää tota Mamboa. Nimittäin Mambo on myös semmonen, jolla sitten pystytään harppaamaan tämän dunkun ihan tänne alakupäähän. Niin periaatteessa meillä ei nytten ole oikeastaan mitään uusia tavaroita. Piece of power, nyt lähtee. Uusia tavaroita, mutta me ollaan nyt saatu kurmuutettua sitä Master Stalfosta sen verran pahasti, että hän on valmis ottamaan vastaan sitten tämän viimeisen välien selvittelyn täällä, kun päästään taas harrastamaan tätä Zelda-platformausta. Ja itse asiassa tostakin olin päässyt jo, mutta koska olin hätäinen, niin no niin. Turlit, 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 turlit. Ja nyt kun meillä on piece of poweri meillä, niin kuinkahan kauan tässä taistelussa, mittelyssä menee, en osaa sanoa. Ainakin hän aika kivasti tässä antautuu, ja nyt hän antaa meille sen, mitä hän dungeon itemin varasti. Kyseessä on hookshot! Aivan upeeta. Ja näillä avuilla nyt sitten päästäänkin loppudunkku sitten. Just like that.
toi Huksotti avaa meille lopun dunkkua aika kivasti. Ja se avaa myös sellaisia ovia, että me pystytään tota repimään näiltä, no, mitä nämä nyt on nämä Ironheadit, niin näitä pystytään sitten repimään nassunaamarit pois, tai iskemään kylkeen. Tuolta vissiin sai niitä pommeja, niin nyt sitten mennään vierailemaan täällä. Ja sieltä löytyy meille avain. Itse asiassa täällä dunkussa, niin täällähän olisi tuota vapaaehtoinen bossi Kohma. Mutta kun meillä ei ole vielä jouskaria, niin en sitä vastaan asetu tässä vielä. Tällä Huksotilla saa tehtyä kaikenlaista kivaa justiin vedettyä. Niin itse asiassa tonne en haluakaan mennä, koska siellä on nimenomaan se optionaalinen bossi. Sen sijaan haluan mennä tänne suuntaan. Nightmare Key pitää meidän käydä hakemassa seuraavaksi, koska se vielä puuttuu. Ai! Ui, että! Onneksi meillä on se Crazy Tracyn juoma, nimittäin muuten voisi tulla surupuseroon tässä dunkussa. Ja bloopereita, lisää Mario-referenssiä. Dip. Ja täältä se Nightmare Key meille nyt sitten löytyykin. Porororo! Ei muuta kuin suorinta tietä painajaisen luo. Kuinkahan selvitäänkö me kolmella sydämellä painajaisesta se... Onneksi meillä on se tosissaan se Crazy Tracy juoma, niin ei tarvi sitä murehtia. Ui, Guardian Acorn! Tällaisella helamäärällä, niin tää melkein niinku tilauksesta tuli. Ai! Tässä tuolta voitais käydä. Voitaisiin käydä tuolla hakemassa mitä lieneekään. 50 rupeeta. Very nice, very nice. Ja täältä löytyy vielä yksi avain. Okei. No nyt ainakin luulisi, että on tarpeeksi avaimia. Avaimia meillä käytettävissä sitten, että päästään. Ja kohta on myös rahaa siihen jousipyssyyn. Elikkäs. Mennäänpä tästä nyt ensi alkajaiseksi tonne ja sen jälkeen sitten... Ja sen jälkeen siirrytään tänne. Ja täältä onkin sitten meille hieno reitti sinne Nightmarein luo, eikös niin? Nyt sit, että säikähri. Tuolla se Nightmare piileskelee. Meillähän on avaimia. Vaikka kuinka törkiästi.
niin pääsemme sen pidemmittä puheitta taisteluun. Ja hän ei oo sitä mieltä, että tuulikala saisi herättää, joten hän rupee täältä seinien sisältä sitten hivuttelemaan. Ja hänet pitää hooksotilla sitten napata sieltä ja päntätä. Joten toi keskellä heiluva häntä niin on kyllä todella ärsyttävä. You don't seem to know what kind of island this is. What a fool. Vaikka hävisi linkille, niin jäi vielä nälvimään ilkiästi. Et tiedä, minkälainen saari tämä on. Mutta sieltä saadaan 5. Wind Marimba. Yes. Ja aivan helppohan tuo oli tuo bossi, ei mitään ongelmaa. Island Secret in the Shrine. No niin, tähän onkin hyvä sitten lopettaa. Jatkamme seuraavalla kerralla ja ehkä saamme jopa jousipyssyn. Ei muuta kuin voikaa hyvin ja se on moi.